Naisilla on enemmän aivosoluja kuin miehillä. Kyllä, naisilla on enemmän aivosoluja kuin miehillä. Koita löytää tutkimus, joka väittää toisin. Naisilla on suurempi kapasiteetti prosessoida asioita. Aha! Alkaako kuulostaa tutulta? Annako mä näytän, mitä mä tarkoitan? Mulla on tässä yksinkertainen kysymys. Onko nälkä? Onko mies vastaa kyllä tai ei? Ja kun nainen prosessoi vastausta, vastaus näyttää suunnilleen tältä. No joo, itse asiassa oon mä kyllä miettinyt, mutta en mä kyllä vielä, kun mä syön yhden banaanin ja sitten mulla ei ole märkä. Mä ajattelin, että mä käyn reenaan ja sitten, no joo, itse asiassa, no mitä en mä tiedä, kun en mä voi. Joo, itse asiassa, no en mä ihan voisi olla, mutta tuleeko siitä lihaa ja sitten tulee housut ei mahu ja mä tilasin just uuden mekon ja se ei välttämättä mahu, jos mä syön. Turpoakohan mun nilkat? No joo, nyt kun sä kysyt, niin en mä ihan varma, kun ei.